No niin, morjesta. Nyt ollaan täällä Siikalatvalla ja lähdetty tänne Veneennevaan soidensuojelualueelle. Tällä kertaa ollaan Eetun veljyyn lähetty. Se kysyy mua mukaan tänne samoilemaan. Ollaan vähän niinku sen takapihalla täällä näin ja Bella tietenkin mukana öljyssä. Joo, tässä vähän niinku reissun tarkoituksena on, että Eetu suunnittelee tänne tuommoista mahdollista tuotetta, mitä voisi eräoppaana sitten myyä, niin lähdettiin vähän kahteleen sitä tarkemmin tänne näin. Tää on tämmönen aika laaja suojeltu suokokonaisuus ja aika tämmönen erämainen tunnelma täällä näin, niin lähdetäänpä kahtoon mitä meillä suolla on tarjottavaa. Joo, eli Eetuhan meille tämmösen kiva reitin tänne suunnitellut, niin mukava lähteä ihan turistina vaan matkaan. Niin onko sulla jotain kertoa meille tästä reitistä? No joo, tämmöstä tosiaan minäkin valmistuin tässä nyt viime syksynä tuosta eräopaskoulusta ja tarkoituksena tämmöstä tai ajatuksen tasolla pienimuotoista toimintaa ruveta jossain vaiheessa tekemään, niin tää on kuitenkin tämä Veneennevan alue on hieno erämainen ja varsinkin näin keväällä, kun täällä on tosi paljon muuttolintuja, aika tärkeä alue niin kuin muuttolinnuston lepopaikka, jossa sitten pesii melkein kaikki Pohjois-Suomen niin kuin lintujakin täällä, eli on niin kuin merkittävä alue täällä, niin tähän tänne tämmönen erämaaretkeilykurssi vähän on suunnitteilla, että vähän nyt tässä etsitään ja tutkitaan parhaimpia paikkoja, että onko tämä aivan läpipääsemätöntä. Alue on kuitenkin aika märkää pääsääntöisesti, niin yritetään katsella täällä sitten tämmöisiä parhaita mahdollisia reittejä. No niin, se kuulostaa hyvältä. Innolla otetaan mitä Veneenneva meille tarjoilee. Jospa se parastaan tarjoaisi. Nyt on kyllä lupaavasti jo kaikennäköistä lintua äänessä tässä näin. Ja hyvältä näyttää. Joo, vaikka kevät on näin aikaisessa, niin linnut on löytänyt perille kuitenkin. No niin, lähdetäänpä kahtoon mitä täällä näkyy. Siihen on teeri möyhennetty. Ei ole jätetty Bellalle mitään syömistä. Joo, eli tässä on tämmönen kiva, oikein uniikin näköinen alue. Tää on joku tämmönen ennallistamiskohde, että tää on niinku on poltettu ja on vähän näitä puitakin kaulattu silleen, että se keloja tänne syntymään. On kyllä jotenkin
Todella hienoja, ei ole tämmöstä niinku tullut missään vastaan. Tässä on aika kova kontrasti, kun viikko sitten vielä hiihtelin tuolla Kilpisjärven suunnilla metrisessä hangessa ja nyt on jo kevyt reppu sitten selässä. Ja mahtavaa aloittaa tää Sulanmaan retkeilykausi heti rytinällä. Kyllä kelepaa. Täällä ihan täyttä kevättä mennään. Kovasti jo aikaisessa normaaliin nähden, mutta ei kai siinä. Onpa mahtava lähteä kuuntelemaan keväästä suon elämää. Se on melkein parasta tässä maailmassa, mitä on keksitty. No niin, Bellallekin juomatauko. Joo, siinä saattaisi hyvinkin olla karhunjäljet. Sen verran isoa monttua tullut. No niin, tultiin tähän Madenlammelle, niin pidetään tässä lounaspaussi. Mukavan näköinen tämmönen pikku suolampi. No joo, itellä täällä ihan pikanuudelia, jotain soijarouhetta. Sattumoisin sattu retkikaverillakin oleen nuudeli. On meillä sitten nuudelipaussi tässä. No niin, massu täynnä, niin kelepaa taas matkaa jatkaa.
Joo, ollut kyllä kovinkin vaihtelevaa maisemaa tässä näin. Et ei ole päässyt tylsää tulee, että koko ajan vaihtuu vähän luontotyyppi. Ja hienoa seutua täytyy kyllä myöntää. Varsinkin tämmöiselle suohullulle kuin meikäläinen. Kyllä kelepaa. Joo, nyt tosiaan aika loppusuoralla ollaan tässä tämän päivän etapilla, että olisiko joku reilu kilsa matkaa, niin ruvetaan sitten pääsee kuule itse asiaan. No niin, siinä on varmaan suden köykäleet. Kunnon karvamökkö. Nyt ollaankin sitten nähty merkkejä sudesta ja karhuista, niin kuseessa ollaan kyllä. Saa nähdä, selvitäänkö yöstä. Joo, no niin, päästiin kuule leiripaikalle. Ja kyllä se kelepaa. Ihan joku reilu 10 varmaan tultiin. Ja pikkusen ehkä jaloissa paino, mutta yllättävän kivuttomasti meni kyllä. Ensimmäiset suohyppelyt vasta tälle kevättä, niin lihakset tottuu. Mutta joo, ei kai siinä. Nyt ruvetaan keskittyä vähän olennaiseen ja pikkuhiljaa jotain leirejäkin sitten kasaillaan. Tää on tosiaan tämmönen iso suosaareke ja täällä on suota molemmin puolin ja tämmöstä, niin kelepaa siinä illalla fiilistellä sitten. No niin, Bellallekin löytyi varmaan joku hirvenluu täältä, niin sillekin vähän jyrsimistä. Joo, vähän päiväkahvia tässä näin. Joo, onhan tässä 9 illasta viimeksi kahvet juotunut. Joo, kyllä se maistuu. No meinas tulla oikein kylmä. Piti oikein laittaa melkein kaikki vaatteet mitä löytyy. Vähän vilakka. Joo, ei oo kyllä enää paljon repussa vaatteita. Totta se kun maa on vielä rouvassa, niin eikä täällä monta astetta oo kuitenkaan lämmintä, niin no ei aurinko paistaa. Ei varmasti kyllä ole monta astetta. Jännä nähdä kyllä minkälainen yö tulee. Sopivastihan tuo haalii pilvet pois taivaalta, että pakkastahan se tekee yöksi. Joo. Jotain 5 astetta se oli vissiin luvannut. Onko sulla kahvinkaan mitään? Ei mulla kyllä oo kuin kilipähkinä. Joo, no mulla sattuu olemaan kuule täällä. Ai sinä oot se pullamies. Joo, kiflaripussi, niin vetää kuule siitä kahvinkaan. No niin. Tähänkin sopii vähän niinku pienet sille, kun on pieniä pullia. Niin joo. No joo, ruvetaanpas virittelee illan yösijaa, eli mulla on tää DD-hammoki Ultralight Tarppi ja laitellaan sitten jonkunnäköiset majat pystyyn. Että ajattelin, että tekisi taas semmosen loader-tyylisen, että pientä jännitystä tähän yöpymiseen tuo, että mulla on tuo pussi, mitä mä kesällä käytän. Siinä on Comfortti plus 2 ja se on jotain -5 luvannut tonne aamupuolelle sitten. Ja jännä aina nähdä nämä paikalliset vaihtelut. Sehän voi pian olla kylmempääkin täällä, mutta oon sillä ennenkin tarjennut pikkupakkasilla nukkua ja ei siinä vaatetta ole ihan kivasti mukana, niin katsotaan miten äijän käy. Joo, tässä on varmaan ihan välttävä paikka. Niin tehdään tuo suurin piirtein samanlainen malli, mistä mulla tuo esittelyvideokin on. Niin se jostain tuolta päin tuulee, niin
Koitetaan sitten näin päin laittaa tähän seinään. On mukava, kun nämä narut on aina niin sykkyrällä, kun en niitä jaksa yleensä laittaa. Mutta joo, tälleen just, että yhden sivun keskeltä laitetaan tähän näin ja vastakkaisesta sitten maahan kiinni ja levitellään. Joo, onko se nyt vähän niinku puolipyramiidi vai mikä tämä malli, mutta just että saa täältä kääntää tän liepeen vielä tonne alle ja makuukset siihen päälle, niin suojaa viimaa sivuiltakin. Ja sitten saa näitä etuliepeitä kans vähän käännellä mistä nyt sattuu tuuleen ja tarviiko tuulen suojaa, mutta voi olla vähän avonaisempaa tai suljetumpaa. Täällä on yhdelle hengelle kyllä ihan mukavat oltavat sitten. Joo, eli tämmönen aika suojaava on. Vähän nyt virittelee vielä ehkä paremmin näitä vähän avonaisimmaksi, mutta siinä saisi tulla kyllä tuulta ja sadetta, niin kestäisi hyvin. Joo, Eetu teki sitten enemmän tämmösen louen-mallisen ratkaisu. On kyllä kiva särmän näköinen. Sinne mahtuvat bellankaa kyllä hyvin. No joo, mä ajattelin tässä kun leirit on nyt pystyssä, niin olisiko se kuule aika ottaa sitten pikku tömpsyt. Eikö se sinulla vähän tapana on aina pienet silleen? No joskus saattaa olla, että maistuu, niin tarjotaanko oppaalle kuule sitten ensin no maistuu? Voi, kiitoksia. Yhtä tähteä vielä, tehdään serihviä. Joo, ei ollut varaa 3 tähteä. Tällä budjetilla. Kyllä. Sehän ihan jaloviinalta maistuu. No niin, no maistetaanpa itsekin. Joo, samaa tavaraa kuin aina ennenkin. Aina ennenkin. No niin, jos sitä alkaa saa vaikka iltapalaa hommia sitten. Joo, tässä kuitenkin lounasta alkaa olemaan tovi jo. No onhan sitten kyllä vierähtänyt useampi tunti jo kyllä. On se kyllä jo aikakin. Kyllä. No kyllä. Hyvä semmonen perunan tuoksu. Jaha, sehän rupesi olemaan iltaruuan aika. Ajattelin, että tänne touhuta, kun retkiukkelit kun lähtee tänne näin, niin sitä on aina sitä puhetta ja Jaana. Melko paljon. Joo, mukavasti tyyntyi nää iltaa kohti. Oli kyllä hieno auringonlasku tuossa suon laijalla. Rauhallinen tunnelma.
No joo, jos tää pikkuhiljaa Koisimaan päin lähtis. Tossahan tuo ilta meni oikeastaan niinku turistessa vaan kaikkia retkijuttuja ja vastaavia. Että se on kumma, kun yhteiset harrastukset, niin riittää jutun juurta. Mutta joo, ihan tämmönen kiva suojainen makuusoppi itselle löytyi. Nyt otin ekaa kertaa testiksi tämmösen Polykro. Vähän niinku maavaatteeksi. Ostanut tämmösen joskus niinku Telta Footprintiksi, mutta nyt jo rupesin vähän kyseenalaistaa, että onko tästä nyt oikein niinku, mitään hyötyä tässä hommassa. Että eristääkö tämmönen nyt oikeastaan mitään tämän makualustan lisäksi, mutta onpa nyt testi se. Kovi on kevyt, mutta kahiseva. Mutta joo, ei kai siinä. Meitsi alkaa pehkuihin, niin kahtellaan aamulla lisää öitä. No niin, huomenta. Täällä on heräilty aika vilposeen ja kauniiseen aamuun. Linnut täällä kauheasti pitää mökää ja ihan hyvistä loppupeleissä tarkennista. Aluksi menin nukkumaan merinokalsareissa ja sitten siinä parin tunnin päästä heräsi, kun oli kylmä, mutta sitten laitoin fliisipaitaa ja ohuet fliisihousut jalkaan. Sitten tarkeni ihan kivasti. Mutta nätti päivä tulossa, aurinko paistaa eikä tuule, niin rupeaa pikkusen jo lämmittääkin kohta. Niin. Enpä tiedä paljon se on oikein ollut pakkasta, mutta aika hyvin varmaan. Paikat vähän kuurassa täällä jo. Tämmöstä. Oho. Mutta ruvetaanpas aamiaishommia tuolla. Kuuluu, että Eetukin herännyt jo höpöttelee kameralle tai koiralle tai iteksi. Joo, hienosti on housunlahkeet vähän vielä jäässä. Ei aivan kuivunut. Niin. No ei onneksi kun tosta ihan päästä. Tuossa kerkesit aamiaiset syy. En minä kuin kahvit. Aina pitää juo kuppi kahvia ennen kuin mitään rupeaa syömään. Joo, kone käyntiin. Liian pottiin parhaiten. Saako se Pella aamupala olla? Anna minä sille tuosta okkapuoliruokkoon.
Joo, aamupalaksi mulla on täällä granolaa ja täysmaitojauhetta ja sitten jotain elovena, patukkaa ja smoothieta. Eiköhän niillä jaksa vähän aikaa suola tarpoa sitten. No niin, pikkuhiljaa leiriäkin kasaan, niin pääsee joskus liikenteeseen. On yllättävän kylmä täällä jotenkin. Vaikka kaunis aurinkoinen aamu. On heti vaatteita niinku talvireissulla päällä. Mutta kyllä se tästä lämpiää, kun lähtee suolle vähän tarpomaan. No joo, ei muuta kuin lähdetään liikenteeseen. Joo, eli se olisi tällekin päivää semmonen lepponen 10 varmaan suurin piirtein luvassa. Nyt on ehkä maastollisesti vähän vähemmän tuommoista tarpomista, mutta paljon hienoja maisemia varmaan vielä edessä päin. Eli tehdään tämmönen ympyrälenkki suurin piirtein. Näkee tässä aika laajasti näitä soita sitten. Joo, vähän helpottaa, kun täällä on ollut pakkasta ja routaa vielä täällä alla, niin pääsee tämmösiä, mikä olisi sulamaan aikaa oikeinkin upottavaa. Nyt on ihan jees mennä. Missä oltiin. Joo, täältä löytyy oikein tämmönen joku kunnon vanha leiripaikka. On kyllä makiala paikka. Joo, tässä oli hyvä taukopenkki. Piti pikkusen vielä dronea lennättää. Oli kyllä komia tämäkin ympäristö. Tää oli selvästi paljon märeempää. Tästä lähdetään sitten vetelee siksakkia tonne taaksepäin. Mikäs haukku täällä? 2 tuommoista. Joo, jotain lintuja siellä lentelee. Joo, tästä tosiaan lähdetään tonne vähän kiemurtelee noita märkiä lätäköitä ympäri ja pikkuhiljaa sitten autolle päin.
kesällä olla vähän semmonen pieni Joo, pikku piehtaroinnit tähän väliin. Joo, pikkusen mätä kureenjalka on tuossa. Joo, siitä saa hyvät hajut. Jaha. Eläpä syö sitä. Joo, siinä on oikein kurjen jalka. On kyllä komian kokoinen. Täältä pois. Joo, siinä kostiat paikat päästiin ihan kivasti kiemurtelemaan. Pikkusen vaan vähän lahjeutti tuommoista eri väriä, mutta kengät pysyy kuivina. Nyt on tämmöstä taas kivaa tämmöstä kangasmaastoa. Niin. Joo, tossa vielä parit kostiat kohdat ainakin eessä vielä. Saa sitäkin huvia sitten. Koko rahalla vielä. No joo, selvittiin pois tuota suoerämaasta. Tässä on tämmönen jonkunnäköinen mehtäautotie, niin se vie sitten meidät autolle. Joo, eipä siinä. Oli kyllä hieno reissu ja todella hieno tää kyllä Veneeneva-alue. Yllätti kyllä positiivisesti. Joo, vähän oli tuommoista rymyämistä välillä, mutta se on hyvä ihmisen välillä vähän urheilla. Niin. Eipä siinä kummempia. Palataan kuule seuraavalla videolla asiaa ja ei muuta kuin morjens. Haluatko säkin sanoa hei vielä? Joo, kyllä mä vielä. No joo, ei kai siinä. Kiitoksia matkanjohtajallekin. Tää oli kyllä hieno reissu. Ei mitään. Mukava kun olit koekävelemässä, niin kyllähän sitä itse kävelee vaikka mistä, niin se on hyvä tämmöistä kun miettii tuotetta, niin saa aina vähän tämmöistä niin koeponnistajia, että onko se sitten mentävissä. Aivan potentiaalia siinä on. Ja muuta kuin kiitos kun olit Janne matkassa. Joo, ei mitään. Kiitos kun pyysit mukaan. Niin. Lähdemme joskus toisen kerran vielä. Kyllä, siinä on suuri vaara. No joo, eipä siinä. Lähdetäänpä autolle päin. Kyllä. Sysätään sinne. Niin joo. Eihän siinä ole muutamalla tuhannella eurolla vaan. Joo. Eipä tarvitse enää kantaa mukana. Niin joo. Ootko laskenut paljon on rahaa repussa aina? En oo kyllä kehannut laskia, mutta kyllä se tonneissahan se kyllä mitataan. On se. No niin, kävelläänkö tuolta? Mäkin pistän. Joo, sama on. Seuraava kamera. Se olisi kätevä kun se olisi se palkattu kuvaaja Ois mukana, niin. Ja oliks se alakussa? On tasavaa ensin. No en mä tiedä vielä mitä mä oikein höpötän, mutta
No joo, selvittiin pois tuota suoerämaasta. Ei nyt sen muista näytellä. Niin joo. Reipasta tai hirmu väsynyt.